Eli Esavien hanke osui ajankohdallisesti Polarialle äärettömän hyvin, koska oltiin itsekin juuri vientitoimintaa tositarkoituksella aloittamassa, jos näin voidaan sanoa. Eli ajankohta osui siinä mielessä nappiin meille ja siinä oli monia erilaisia aiheita tässä hankkeessa ja meilläkin käytännössä jalkautettiin se sitten useammalle toimijalle. Eli pelkästään yksi henkilö ei meiltä käynyt kaikkia näitä koulutuksia tai teemoja läpi, vaan aina se sopivin henkilö valittiin siihen ja sitten levitettiin toki tietoa yhtiön sisällä muillekin toimijoille. Jos jatkosta miettii, niin jonkinlainen tämmöinen, miksi sitä kutsuisi, tämmöinen yhteenliittymä tai tämmöinen yhteistyöverkosto olisi erittäin mielekäs nähdä myöskin Etelä-Savon alueella tähän vientitoimintaa ajatellen, eli tämmöinen sparrausapu muiden yhtiöiden, yritysten ajatuksia, kokemuksia, mahdollisia haasteita olisi hyvä kuulla, niitä voisi yhdessä sitten kampittaa ja myöskin ihan konkreettisiakin toimia sitten yhdessä tiettyyn kohdemaahan voisi toteuttaa.